Nexus Stationiin on vihdosta viimein tullut päivitys, mitä me ollaan pitkään odotettu, nimittäin kauppapaikka on tullut tähän peliin vihdosta viimein. Tässä videossa me tullaan katsoa, minkälainen se kauppapaikka on ja mitä kaikkea uutta tähän peliin on tullut sillä aikaa, kun mä viimeksi tästä on videon tehnyt. Laita ihmeessä tykkäys ja tilaa tää kanava, jos sä et ole vielä sitä tehnyt, ja liity ihmeessä suomenkieliselle Nexus Station Discord-palvelimelle, jos sä et ole vielä sinne liittynyt. Linkki palvelimelle kuvauksessa ja kommenteissa kiinnitettynä. Mutta okei, mennään suoraan asiaan. Tosiaan kun tämän pelin avaa ensimmäistä kertaa tämän päivityksen jälkeen, niin meillä on täällä tämmönen pieni uutinenkin, että kauppapaikka on täällä näin. Ja nyt käydään kattoo, minkä näköinen se on ja missä se sijaitsee täällä maailmassa. Okei. Se näköjään on suoraan tässä heti molemmilla puolilla tätä Nexus Station maailmaa. Molemmilta puolilta löytyy tää NSE-terminaali. Ja nyt katsotaan, miltä se näyttää. Painetaan tosta F-kirjainta, ja okei, se on tän näköinen. Tän näköinen kauppapaikka tosiaan Nexus Stationissa on. Muistuttaa aika lailla samantyylistä, mikä Pixel Worldissa oli se PvE-terminaali. Samalla systeemillä toimii. Tänne on tullut tällaisia kategorioita, mistä sä pystyt katsoa esim, että mikä on tällä hetkellä kaikista eniten tradetettuja itemeitä, mikä menee kaupaksi eniten. Täällä muun muassa joku myy 300 000 krediittiin tällä hetkellä näitä HoloWingsseja. Sitten me pystytään katsoa tuota Green Visoreita, joku pistänyt näköjään millillä myyntiin, okei, millillä pistetty myyntiin jo. Tämän kategorian lisäksi meillä on vielä kaksi muuta, josta me pystytään katsoa, mitkä itemit on lähtenyt laskuun. Eli tää auttaa sellaisia pelaajia, jotka ei oikein hintoja osaa silleen seuraa tai ei oikein tiedä miten kannattais, tai mitä itemet kannattaisi ostaa. Niin nämä on hyviä apuja, kun täältä sä tulet näkemään, että mitkä itemit on nousussa, eli mitkä on lähtenyt nousee hinnassa ja mitkä itemit on lähtenyt laskuun. Luonnollisesti kun tämä update on just tullut, niin nämä ei ole vielä päivittynyt, mutta nämä tulee olemaan hyviä apuja, että sä pääset täältä katsoa, että okei, hei, mitäs itemeitä tällä hetkellä on eniten laskussa. Ja sitten taas, jos sä omistat jonkun itemi, niin sä voit käydä katsoa, että hei, mikähän itemi tällä hetkellä on nousussa. Oho, toi itemi on nousussa, sä omistat sen, no mä voin myydä sen nyt hyvää hintaa. Meillä on näköjään 3 tällaista myyntipaikkaa tässä valmiina ilmaiseksi, ja me pystytään ostamaan kristalleilla näköjään lisää paikkoja. Tästä me pystyttäisiin placeaa itemi, jos me halutaan. Pystytäänkö me myymään ihan mitä vaan? Okei, Dovit näköjään pystyy myymään. Mä aluksi mietin, että pystyyköhän niitä myymään, kun tässä pelissä niitä voi vaan saada voittamalla Nexus Stationin jostain kilpailusta tai giveawaysta. Näitä ei muuten voi saada. Ja totta kai luonnollisesti nyt pelaajilta pystyy ostamaan sellaiset. Mutta näköjään ne pystyy pistämään myyntiin. Tällä hetkellä halvin hinta on 1 550 000 krediittiä, millä tätä myydään. Kuten varmasti moni tietää, niin tällä hetkellä se on ollut aika lailla semmoista arvuuttelua. On multakin paljon kysytty, että hei Janspa, tiedäksä minkä arvoinen tää itemi on? Ja mä oon aina joutunut vastaan, että en tiedä, koska Discord-palvelimella, noilla Trade-kanavilla, missä jengi on tähän mennessä aina myynyt itemeitään, niin on joutunut aina heittelemään jotain. Ja kaikki itemit on heitellyt miten sattuu. Mut nyt tämän kauppapaikan ansiosta tähän tuli iso muutos ja itemille tulee vakaammat hinnat. Se mistä mä tykkään kans tosi paljon on se, että kun sulla on tää hahmo tässä näin, mä aluksi mietin kans silloin kun tästä tuli semmonen pieni sneak peek tästä kuvasta, että miksi sun hahmo näkyy tässä, että mikä funktio sillä on. Mutta tää on todella hyvä lisäys, eli jos me laitetaan vaikka tänne wingsit ja otetaan täältä vaikka tosta Blue Eagle wingsit, niin tää näyttää mun hahmolle jo etukäteen, että miltä ne näyttäisi tällä mun hahmolla. Ennen kuin mä ostan niitä, niin tää on mun mielestä tosi hyvä lisäys. Niin sä voit tehdä tällä avulla hyvin settejä, tai sä voit testata, että sopiiks joku itemi sun settiin hyvin. Tänne alkaa pikkuhiljaa tulemaan ensimmäisiä wingsejä, ensimmäisiä itemeitä myyntiin. Ja se onkin tällä hetkellä toi ison update, mikä tuli. Pyöräytetään itse asiassa tässä nopea toi login bonus ja katsotaan saataisiko me sieltä jotain siistiä. 75 kolikkoa, otetaan. Viime updateissa, mikä tuli tätä kauppapaikkaa ennen, tuli sellainen lisäys, että sä et pysty nykyään enää afkaamaan näissä minipeleissä, joka on mun mielestä tosi hyvä systeemi. Elikkä nykyään tää peli automaattisesti kikkaa sun pelistä, mikäli sä afkaat näissä peleissä. Mua itteekin vähän ärsyttänyt, että jos sä oot pelannut just jotain hoopsia tai jotain ja sun teammate afkaa, sit sä jäät tavallaan 1 vastaan 2 tai 1 vastaan 3 tilanteisiin. Joten nyt se on hyvä puoli siinä, että nyt kaikki tällaiset tyypit, jotka afkaa ja tavallaan pitkästyttää sun peliä vaikka parkourissa, joudut venaa koko ajan. Sä joudut venaa sen 3 minuuttia niitä, kun ne seisoo siellä paikallaan alussa, niin nyt se ongelma on korjattu ja kaikki saa nykyään autokikin, joka afkaa.
Sen lisäksi kun sä menet pelaamaan minipeliä, niin se on hyvä lisäys kans, että tää peli nykyään näyttää sulle etukäteen, että mikä minipeli sieltä on tulossa. Heti kun tää löytää meille matsin tästä ihan piakoin, täällä on nyt 2 pelaajaa, niin me nähdään tässä nopeasti. Elikkä no niin, Don't Die on meillä seuraava pelimuoto, ja tähän tulee tämmönen hieno esittely, että kuka tämän maailman on tehnyt ja mikä tämän maailman nimi on. Mutta on hyvä, että sä nykyään näet myös tossa etukäteen, että mikä pelimuoto on tulossa. Sä osaat vähän niinku varautua, että mikä sieltä on nyt tulossa. Ja mä tykkään tosta, että tuohon tulee aina tämmönen pieni esittely, että kuka sen maan on tehnyt. Pientä krediittiä vähän maantekijöille. Sen lisäksi uusille pelaajille on tehty jotain uusia tutoriaaleja ja jotain pieniä palkintoja. Niitä mä nyt luonnollisesti pystyn näyttämään, koska mulla ei uutta akkonttia ole. Ja tässä saa olla vaan 1 akkontti per käyttäjä. Joten mä en niitä pysty katsomaan. Mutta jos sä oot uusi ja oot just aloittamassa, niin tähän pitäisi olla nyt tällä hetkellä lisättynä jotain uusia tutoriaaleja, jotka vähän auttaa sitten niinku uusia pelaajia etenee tässä pelissä. Jotain pieniä palkintoja vissiin on kans. Nyt katsotaan, että onko meille tullut kauppaan jotain uudistuksia. Ja kyllä, meillä näyttäisi, että kauppaan on tullut jotain uusia itemeitä. Meillä on tullut 2 tällaista näköjään settiä, minkä pystyy ostaa krystalleilla. Tää on tällainen paketti, että kun sä ostat ton, niin sä saat kaikki nämä itemit tuolla yhdellä ostolla. Eli tollasen setin ja tällaisen setin pystyy näköjään ostamaan. Sen lisäksi meillä on tullut tällaiset wingsit tähän peliin. Hyvin mielenkiintoista, okei. Meillä on näköjään tullut tällaiset uudet käsineet. Meillä oli tällaiset poisoned ja sitten just tällaiset. Meillä oli tällaiset vihreät, sitten tällaiset tulikäsineet ja nyt meillä on vielä tällaiset magic. Okei, hyvin mielenkiintoista. Ja nämä maksaa näköjään 30 000 kolikkoa. Sitten meillä on jotain skin-suitteja. Meillä on punainen skin-suitti, sininen skin-suitti ja vihreä skin-suitti, okei. Käydään kohta katsoa Level Editorin avulla, että mitä uusia itemeitä tänne maailmoiden tekoihin tuli. Sinnekin tuli muutamia uusia itemeitä oikeastaan aikaisemmassa päivityksessä, mutta mä näytän ne tässä videossa kans kaikille, jotka ei niitä tiedä. Sitten totta kai ne on vähän uudistanut tätä kauppaa silleen, että nykyään sä näet kaikki tällaiset limited edition itemit, kuten Item of the Month, niin ne on tehnyt tälleen erikseen hienompi tällainen kuvake, että nyt sä näet tästä helpommin, että okei, tää on limited itemi. Ja samoin ne on laittanut tänne just näet, mikä on best value, mikä on popular ostoja täällä näin, kun sä käyt kattoo näitä krediittejä, kolikoit. Niin tällaisia pieniä uudistuksia on tehty tähän näin. Sitten mä vastasin tämmösen pienen maan tähän, kun mä haluan näyttää teille uusia tällaisia efekti-itemeitä, mitä tähän peliin tuli. Kuten me tiedetään, niin tämähän meillä tuttuun tapaan on ollut jo tämmönen speedi. Eli kun sä astut tohon tai osut tohon, niin sä saat tämmösen pienen speed-efektin, sä pystyt juokseen nopeasti. Tää on ollut tässä pelissä ihan alusta alkaen. Mut meillä on tullut myös 2 uutta tällaista efektiä, mitä sä pystyt hyödyntämään sun maailmassa, jos sä teet vaikka parkouria tai jotain muita estelatoja. Yksi on tällainen shieldi, eli sä saat tämmösen väliaikaisen shieldin, jolla sä pystyt menemään kaikkien piikkien esteiden päältä ilman, että sä otat damagea. Sä et kuole näihin, joten tää on hauska silleen, että sä pystyt tekemään semmosen nopean vaikka haastavan alueen, mistä on pakko juosta kaikkien piikkien läpi. Ja sitten kun tää vaikutus loppuu, näin, niin me kuollaan, joten täytyy oikeastaan nopeasti niin kuin juosta jonkun esteiden läpi. Ja sitten tää viimeinen mun ehdoton suosikki, me saadaan tämmönen glideri, kun me otetaan. Eli jos me hypätään vaikka jostain korkealta painetaan hyppynappi pohjaan, niin se tekee tämmösen gliderin. Toi on mun mielestä tosi hauska silleen, että sä pystyt tekemään nyt vähän semmosia pidempiä hyppyvälimatkoja, koska sä pystyt liitämään nyt hienosti. Ja mitä tulee sitten taas hoopsien tekoon, jos sä haluat tehdä jonkinlaisen hoops-mapin, niin kun meillä on näitä koreja, mihin se pallo tosiaan täytyy saada, niin sä nykyään pystyt kääntämään tän oikeastaan mihin suuntaan vaan. Sä pystyt tekemään nykyään hoopsestakin paljon monimutkaisempia, kun sä pystyt tavallaan tekemään ja kääntämään näitä maaleja ihan miten päin sä haluat ja tekee niiden avulla mitä monimutkaisempia hoops-mappeja. Sen lisäksi me ollaan saatu tällainen uusi pallo tähän peliin, ja tää pallo on silleen jännä, että tää hajoo, jos tää osuu johonkin piikkiin tai johonkin trappiin. Demonstraationa mä oon tehnyt tämmösen pienen alueen tähän näin, ja jos me mennään vaikka tohon, niin me huomataan, että aina kun tommonen pallo osuu piikkiin, niin se spawnaa tasan siihen paikkaan, mihin se on asetettukin. Tämän pallon avulla sä tosiaan pystyt tekemään paljon helpompia semmosia hoopseja, että aina kun sä teet tosiaan maalin, jos se on vaikka piikkeisiä alla ja sä osuudut maaliin, näin, pum, niin se spawnaa takas tähän alkupisteeseen ja näin peli pystyy jatkumaan. Sun ei tarvi välttämättä, jos et sä halua enää tehdä semmosia hirveitä siirtotekniikoita, että se pallo tulee sieltä takas pelialueelle, jos sä haluat, että on vain yksi pallo, millä tehdä maaleja. Tää on mun mielestä kiva silleen, tällä pystyy tekemään nyt tällaisia uudenlaisia hoops-pelimuotojakin tähän peliin.
Ja muutamia sellaisia on itse asiassa nähnytkin. Mut siinä varmaan kaikki nämä isoimmat updateit, mitä tähän peliin on nyt tullut. Tosin isoin totta kai on tää kauppapaikka. Mä oon itse todella innoissani, että tää kauppapaikka on vihdoista viimein tässä pelissä. Nyt me oikeasti pääsee kattoo kunnolla näitä itemeitä, että millä hinnalla mikäkin itemi nykyään pyörii, pystyy paremmin seurailemaan itemeitä, pystyy paremmin ruveta tekemään profiittia ja ylipäätään kaupankäyntiä, koska mä en itse tykkää oikein huudella tuolla maailmoissa, että ostakaa tää itemi tai myykö joku tätä, niin nyt mä pystyn käyttämään tätä kauppapaikkaa niin minä kuin te moni muukin, joka on aivan mahtavaa. Ja tähän videon loppuun, koska kauppapaikka on nyt tullut, niin päätin, että mä voisin pistää tähän videon 200 000 kreditin giveaway. Eli joku onnekas teistä tulee voittaa multa 200 000 kredittiä. Se on ihan hyvä aloitusraha tähän peliin, jos et saa vaikka tällä hetkellä omista yhtään kredittiä, niin sä pääset sillä pieneen alkuun. Ja vaikka saamistasikin kuinka paljon ja voitto osuu, niin 200 000 kredittiä on kuitenkin ihan kiva lisä tohon päälle. Mut miten sä voit mahdollisesti voittaa itsellesi 200 000 kredittiä on tykkää tästä videosta, tilaa tää kanava ja kommentoi tonne kommentteihin sun pelinimi. Mä tuun sattumanvaraisesti arpomaan sieltä yhden kommentin, mä näen siitä sun pelinimen ja sit sovitaan siellä YouTube-kommenteissa joku ajankohta, kun mä tuun antamaan sulle 200 000 kredittiä. Mut ei siinä, onnea kaikille give, pitäkää mahtava päivä. Se oli Jaspa taas, nähdään seuraavissa videoissa ja liveissä, se on moi!